Karalahti. Nyt hukkaa kiekko viivan päällä, Galushny iskee liikkeelle, Gavrus on hyökkäyksessä mukana, poikittaisyötö tulee Arturs Gavrus vielä takamielle Beilen, lattaa kakkoskiekko Galushnylle. Mutta niin vain tulmalla on Henrik Karlsson sekä Tommi Huhtala pelastamassa tätä. Karalahti. Avaus löytää Eetu Pöystin, Pöysti laukoo kiekon yläpönttöön. Nyt tulee helponlaisesti, mutta kun olemme laukomisesta puhuneet, niin aina kannattaa virittää. No joo, se oli ehkä vähän menee kyllä maalivahdille, vähän ehkä jäi erätauolle sitten Taylori sinne, mutta tuossa nyt nähdään kun laukoo, niin silloin voi tehdä maalin, mutta lähtee kuitenkin pakijaloista, vähän maskista. Et sitä mä oon näille niinku junnuillekin, kun omat pojat pelaa, yrittänyt sanoa, että jos et sä muuta, niin ammu siitä pakijaloista. Se on maalivahdille kuitenkin aina paha. Dane Todd. Avaus keskikaistaan ja Harju kääntää hyökkäykseen 3-2 vastaan. Harju vierelle Sallinen 2-0. Suora hyökkäys keskeltä sisään ja päättyy laukaukseen. Oli, mutta hieno lähtö. Sieltä Todeanto nyt Kanderssonin pakki maalin takaa. Kandersson lähti saman tien ylöspäin, mutta hyvä veto Salliselta. Harju jättää tuon kiekon Salliselle, tekee itse liikkuvan maskin eteen. Kyllä, ja lähtee oikein oppisti sinne tavallaan maalille, maalivahdin eteen, oli menossa reboundille. Että Harju on ollut hyvä, tämä koko kenttä on ollut hyvä. Nyt se sai oikeastaan toisen maalin tänään, että erinomaista työtä. Karalahti tällä kertaa taklaus osuu oikealle puolelle ja kokenut jokeripuolustaja pääsee kiekolle. Päätypeli kuitenkin jatkuu. Hän menettää kiekon. Lesko syöttää poikittain. Nyt ollaan siellä Karlssonin maalin edustalla. Ja pahan näköistä hutimista on. Jokereilta vähän huonoa puolustamista tässä. Karlssonilta hyvin koppi. Näissä pitää olla huolellinen. Pitää pyrkiä puolustamaan selkeästi nämä hommat. Syntyy samanaikaisesti, kun kukkurukuu-tyyppisesti Topi Jaakola pomputtelee tämän sienen koriinsa. Aaltonen karvaa kiekon, Huhtala, Kapanen, Jaakola, siinä ovat kaikki hyökkäjät mukana. Joo, se olikin itse asiassa Kapanen syötti tätä, erinomainen syöttö, hyvin pelattu kaikilta. Aaltoselta mahtava syöttö ja Huhtala jätti sitten Kapaselle ja Kapanen vielä jätti. Et erinomaisesti liikutettu kiekko yhden kosketuksen syötöillä. Ja Raja Veshi mailan varasta kiekko muuttaa vielä suuntaa, eli Danny Taylorilla ei ole mahdollisuutta tämän kiekon pysäyttämiseen. Joo. Ensi viikolla viikon päästä tärähtää sitten iso kamppailu, kun Pietarin jätti SKA on täällä vieraissa. Silloin vieraalta löytyy, voisin kuvitella, astetta enemmän potkua, kun nyt tulee Pöysti ajaa maalille. Kampitetaan, niin olisiko rankkaria tarjolla? No onhan se. Hieno juttu nähdä rankkarikin. Hyvä ajo Pöystiltä, röyhkeä ajo maalille. Pöysti ja oikeastaan tämä kenttä kokonaisuudessaan on pelannut hyvin. Eetu Pöysti ottaa kiekon mukaan, saastaa Danny Taylorin, feikkaa, tulee rystypuolelle ja nostaa, mutta Taylor syö. Joo, ei lähtenyt Taylor mukaan. Lukas Grajicek, vielä puoli minuuttia Jokeri alivoimaa jäljellä. Lingland laukoo ranteella ja kaventaa 3-1. Nyt tekee maalin edustalla erinomaisen maskin Dimitri Melesko ja jotenkin Henrik Karlsson lukee tuon laukauksen nyt tällä kertaa väärin. Kapanen ei saa pelattua omille, Veshi kääntää Huhtala, nyt olisi tyhjä nuottu tarjalla Koukkalille syöttöä vielä, mutta Summeri soittaa. Jokerit voittaa tämän kamppailun 3-1 voitolla ja nimettäköön tämä niin sanotuksi rutiin.